Tämän viikon tiistai-audion aiheena on Kuuntele ja kuule. Asuntosijoittajan neuvottelutaitoja osa 6. Ostan asuntoja tiistai-audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajien ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. Isän tänä Hali Hulu. Asuntosijoittajan apc verkkokurssin voi tilata rahamedia.fi kautta verkkokurssit sivulta. Koodilla kesäkoulu 30 prosenttia alennusta. Asuntosijoittamisen lumipalloefektikirjan voi tilata asuntosijoituskirja.fi-sivustolta koodilla kotimatka 30 prosenttia alennusta. 31.10.2021 julkaisin Kuuntele ja kuule asuntosijoittajan neuvottelutaitoja osa 6-X-kirjoituksen. Jos kiireiden takia on jäänyt kuuntelematta, viisi ensimmäistä osaa. Ne löytyy kaikista podcast ja ostan asuntoja YouTube-kanavalta korvanappiformaatissa. Toki voi palata lukemaan niitä kirjoituksia. Ostan asuntoja blogin puolelta löytyy samaan neuvottelutaitosarjaan jo uusia tuoreita kirjoituksia järjestysnumeroilla 12-15. Ihan joka viikko nämä maailmaa mullistavat asiat ei vaikuta tähän meidän asuntosijoittajien ja vuokranantajien toimintaan. Siksi tykkään kaiken älämälön keskellä itsekin rauhoittua ja keskittyä keskipitkän ja pitkän aikajänteen taitojen opiskeluun. Vuokraustoiminta on tärkeä osa asuntosijoittamista. Sitäkin harjoitan itse vuokrasin juuri yhden asunnon. Kaikilla ei ole joko aikaa tai taitoja tähän, jolloin vuokrauksen voi ulkostaa OVVn ammattilaiselle. OVV-kokonaispalvelu on kaiken kattavaa avaimet käteen konseptiossa. OVV hoitaa kaiken vuokrasuhteen alusta loppuun, myöntäen vuokratakuun koko vuokrasuhteen ajalle. Jos vuokralainen ei maksaisi vuokraansa, paikallinen OVVn toimisto maksaa sen. Mikäli haluat apua hyvän vuokralaisen löytämisessä, mutta hoidat vuokrasuhteen hallinnan itse, OVV-vuokravälytyspalvelu on oikea vaihtoehto. Lisätietoa ovv.com. Kuuntele ja kuule. Asuntosijoittajan neuvottelutaitoja osa 6 kautta X. Tämän viikon neuvottelutaidon oppimisessa ainakin minulla on aina parantamisen varaa. Joskus mielikuvista on apua, kun opettelee uusia taitoja. En muista mistä tai keneltä olen ensimmäisen kerran kuullut, että ihmisellä olisi yksi korva ja kaksi suuta, jos tarkoituksena olisi puhua enemmän ja kuulla vähemmän. Voi olla, että olen lukenut sen jostain stojalaisen filosofiaan liittyvästä kirjasta. Tänään taas epäonnistuin tässä, kun yksi kaveri esitti kysymyksen ja pidin tunnin luennon vastauksena. Jostain syystä mieleen painu kuva neuvottelijasta, jolla on suut molemmissa poskissa ja yksi korva takaraivossa. Tämän mielikuvan avulla pyrin muistamaan neuvotteluissa kuulemaan, mitä toinen sanoo. On epäkohteliasta puhua toisen päälle, keskeyttää toisen lause. Moni meistä muistaa lapsena kuulensa, että on epäkohteliasta keskeyttää vanhemman ihmisen puheen tästä voisi johtaa neljäportaisen yleisen kehittymispolun, jos tätä neuvottelutaitoa haluaa parantaa. Surkimus on se tyyppi neuvotteluissa, joka jatkuvasti keskeyttää toisen puheen. Ilmiselvää on, että tällainen keskeyttäjä ei edes yritä kuunnella toista. Kohtelias on sellainen neuvottelija, joka on oppinut kunnioittamaan toista ja antaa tämän puhua loppuun kohtelias ei muuten eroa surkimuksesta, koska hän kuuntelemisen sijaan odottaa vain hetkeä, jolloin toinen vetää happea. Silloin on kohteliasta napata puheoikeus ja päästä esittämään omia näkökulmiaan. Kuuntelija eroaa kohteliaasta selvästi ja on jo edennyt hyvälle tasolle neuvotteluissa tämän taidon osalta. Hän antaa toisen aidosti puhua, esittää asiansa ja kertoa näkökulmansa, Vasta sen jälkeen kuuntelija esittää oman vastineensa. Kuulia omaa sekä kuuntelemisen taidon että kuulemisen taidon. Kuulemisen taidon omaava pystyy neuvottelujen kuluessa sisäistämään kuulemaansa tietoa ja soveltamaan sitä omaan neuvottelutaktiikkaansa lennosta. Kuulia kehittää taitojaan havainnoida lisää tietoa kehonkielestä, katseesta ja äänensävystä myyjä versus ostaja koulutus, puhe versus kuuntelutaidot. Yrityselämässä olleet havainnoivat helposti, että neuvottelussa voi olla myyjän edustajana myyntipäällikkö ja ostajan edustajana ostopäällikkö. Pysähty hetkeksi ja listaa kolme tunnetuinta ostotaitojen kouluttajayritystä, jotka tulevat mieleesi. Kun huomaat, että et keksinyt yhtään, voit seuraavaksi pohtia, kuinka paljon olet vuosien varrella havainnoinut ohjeita ja neuvoja puhe-, esiintymis- ja viestintätaidoista. Sitten voit miettiä, kuinka monta kuuntelutaidon kurssia esit, olet nähnyt opiskelu- ja työurasi aikana. Ostaja-pidä-asuntosijoittajana voisit ajatella kuuluvasi siihen minimaaliseen pieneen ryhmään, joka voisi hankkia kilpailuetua olemalla taitava ostaja, joka on kehittänyt kuulemisen taitojaan. Sijoitusasuntokaupalla ei välttämättä myyjän puolella ole myynti- ja esiintymistaitokoulutettua henkilöä, mutta todennäköisyys on moninkertainen sille verrattuna siihen, että ostajana olisi osto- ja kuulemistaitokoulutettu henkilö. Toisinpäin käännettynä osta ja pidä asuntosijoittaja on useammin altavastaaja sijoitusasuntoa ostaessaan. LKV-tutkinnon läpäiseminen ei kuulemma edellytä yhtään myynti- tai neuvottelutaiteen osaamista, vaikka työtehtävä onkin myydä toimeksiantajan asunto ja neuvotella mahdollisimman hyvä diili toimeksiantajan kannalta. Alalla pärjää, koska ostajina on vielä osaamattomimpia ihmisiä. Toisaalta pieni osa välittäjistä tekee valtaosan asuntokaupoista, eikä se taaskaan joudu ihan sattumasta. Kuka tahansa voi olla vuokranantaja, kuka tahansa voi asua vuokralla. Asuntosijoittajan tai sellaiseksi aikovan mielessä liikkuu monia kysymyksiä. Miten tunnistaa hyvä sijoituskohde, miten onnistua vuokralaisvalinnassa, mitä vuokrasopimukseen tulee kirjata, mistä apua ongelmatilanteisiin. Tietoa tarjoaa Suomen vuokranantajat, hyvien vuokranantajien yhteisö, jonka jäsenenä vuokranantaminen on palkitsevampaa, turvallisempaa ja helpompaa. Liity joukkoon, vuokranantajat. Ja parhaita vuokranantajia on muuten ne, jotka osaa kuunnella ja kuulla vuokralaista eli asiakasta. tasolle eteneminen. Viime kerran kirjoituksessa terävöitin omaa osaamistani pidä katsen navassa kuoripallopuolustamisen visualisointiopilla kun halusin kehittää itseäni siinä, että pystyisin neuvottelujen aikana mahdollisimman optimaalisesti keskittymään neuvottelun tavoitteeseen, suunnitelmaani ja taktiikan soveltamiseen. Tämä keskittymistaito pitää olla pohjalla, jotta voi edetä kuulijatasolle. Kuulijataso edellyttää keskittymiskykyä, jotta voi kuulla, mitä toinen henkilö sanoo. Kun osaa näyttää toiselle, että kuuntelee keskittyneesti ja kuulee mitä toinen sanoo, sillä ansaitsee myös lisäkunnioitusta. Tätä voi korostaa neuvottelun yhteydessä välillä toistamalla, mitä toinen juuri sanoi. Toinen tapa osoittaa asia on esittää tarkentavia kysymyksiä, joiden esittäminen on mahdollista vain, jos on kuullut, mitä toinen on sanonut. Olen joskus kuunnellut yhden toimitusjohtajan tarinoita siitä, minkälaista on neuvotella japanilaisten kanssa. Länsimainen toimitusjohtajien nopea vaihtuvuus ei sovi yhteen japanilaisen toimintamallin kanssa, jossa suhdetta saatetaan luoda vuosikymmenen ajan ennen kuin pääsee edes keskustelemaan asiasta päätäntävaltaavaa omaavien kanssa suoraan. Vaikka välillä, erityisesti myyjän markkinoiden vallitessa, pitää ostaja pidä asuntosijoittajana olla valmiina tekemään nopeita päätöksiä kaupan saadakseen, pitkällä aikajänteellä parhaat diilit tehdään ostajan markkinoiden vallitessa ja silloin neuvottelutaidoilla on suuri painoarvo. Japanilaisella neuvottelumallilla ei ole takuita lopputuloksesta. Mutta ison asuntosijoitussalkun omistaja voi pitkällä aikajänteellä olla myymässä jotain salkustaan ja kaikilla ei ole tee paras tarjous ainoana myyntikriteerinä. Tällaisen asuntosijoittajan osuessa kohdalle voi kenties harjoitella pitkäjänteisyyttä sekä asuntosijoittamisessa että kuuntelemisessa. Myyjän motivaation ymmärtäminen. Ostan asuntoja sisällössä on vuosien varrella käsitelty myyjän motivaatiota, kun yritetään löytää alle markkinahintaisia diilejä. Asuntosijoittamisen kirjassa käydään läpi erilaisia myyjän motivaatioita aiheuttavia stressitilanteita ensin teoriatasolla ja sitten yhdeksän motivoituneen myyjän case-esimerkin avulla. Kuulemisen taito on yksi tärkeimmistä, jotta voi ymmärtää myyjän stressitilanteita, ja olla paikalla ostajana, joka ratkaisee myyjän ongelman. Asuntosijoittamisen lomipallo ja Ret kirjan voi tilata asuntosijoituskirja.fi-sivustolta koodilla kotimatka 30 prosenttia alennusta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta!